katua. Tää? Onks mä katua? Miks ei enää mitään? Ai niin mä oon. Tää? Niin onks ne niin? Miks mä sinun matalla? Mikä vittu? Onks se katuva? Ei oo. Käynkö kattoo? Ehkä se olisi parempi käy kattoo. Tuu kattoo mitä täällä näkyy. Tommonen. Mikä jännä? Onko sinä jotain tiellä? Ei kun mikä toi? Kato, toi on tuolla... Tossa on se valaistus. Niin. Kyllä tää on jotain tosi outoa. Onko se toi talon lamppu se? Talon ikkunasta näkyy valo. Sanois nyt mikä tää sitten on. Onks se? Sähkö, joo. No niinpä on. Lappu. Lappuko se on? Okay. Onks siinä katua? Näköjään. Kyllä me onko siinä hakkereita olla. Ei tää. Miten se näyttää noin oudolta? Mikä? Onko se siellä yle? Ei toi kyllä. Onko tossa jotain? Tossahan pitäisi olla valoa. Onks? Katuvalta se nyt näyttää tietysti. Onko sinä mukaan syttynyt? Onko niin? Menee auto. Kevyesti hämärän näkö. Pakko se on sit olla katulampu. Vai kun ei se kyllä oo. Tai siis niinku et... Ei se noin korkealla. Ei ku... Miksi tässä ylhäällä ei näy ne valot? Niin. No tavallisesti on se tuolla toisella puolella. Se, ehkä se vaan näyttää meille nyt jotenkin oudolta, mutta... Mm. Ei toi nyt mikään ufokaan näytä kyllä.
No onko tää nyt tullut uudet katulla, mutta eikö ne ollut oranssit siinä? Missä se auto meni? Menikö se jonnekin? Kääntyykö se ainakaan näin? Hetkonen. Mitä helvettiä? Tuu katto. Olisiko se viallinen vaan? Niin. Se auto jäi tuohon. Minne jäi? Tuonne mutkaan. Tai tuonne. Tuonne ristepsä. Miten se katulamppu nyt näkyy? Miks toi on auto pysähty? Jos sekin näkee jotain autoa. Nyt toi näyttää kyllä selvästi katulampulta. Mut miten se niinku aluksi valas vaan ton... Sehän syttyy vasta myöhemmin. Se vaan valas ton tollasen... Mikä se nyt on? Niin. Kuvat tuota autoa tuo. Missä se auto? Kato tästä niin. Pysähtyks? Onko se siellä missä taksi? Tuo putki on just sen verran, että mä pystyn sitä kuvaamaan. Zoomia. No, kyllä se nyt näyttää niin katulamput, mutta ei se aluks kyllä näyttänyt. Miks se vaan niinku valaston... Tolpan. Kato tota autoa. Onko se ton puun takaa? Pääsee tapahtumaan. Pautsi, kyllä mekin mysteerejä keksitään. Nyt se kyllä on selvä katulampu. Miten se aluksi niinku... Tänne on tullut uusi katulampu. Niin. Aika tehokas. Jaa, ei toi en näkyy sitä auto. Ei kun näkyy. Punainen valo näkyy. Olisiko se sitten auto? Mitäs vittua? Ei toi kyllä näytä autolta enää. Mitä vittua? Voi paska. Nyt ne hävisi ne autot. Nyt se liikkuu. Liikkuu. Se on nyt ton bensin. Mitä? Niinpä jatko. Mitä helvet? Tässä se näytti vähän oudolta. Nyt se hävisi. Mitä? Se katulamppu hävisi. Mihin se hävisi? Tuu kattoo. Se hävisi. Onko siinä joku bensa? Nyt se hävisi kokonaan. Just kun se auto lähti. Ei se auto meni silleen.